Kiitos. Heippa. Heippa. Jaha, täällä sataa lunta. Kello on nyt 7:15 oikeesti. Viime yönä käännettiin kello ja nyt ollaan talviajassa. Ui kökkö. Mulla alkaa näköjään bensa vetelee viimeisiä. Tai siis diisseli. Hyöttäkö tuntuu kylmältä tää ilma, vaikka tota on katsastettu plussan puolella, mutta silti tuntuu niinku tosi kylmältä. Mä ajattelin tänään kuvata teille tällaisen todella tavallisen blogin. Lähihoitajan sunnuntai on siis sitä, että muu perhe jää kotia, viettään sunnuntaipäivää ja hoitsu lähtee töihin. Mut nyt pistetään auto liikkeelle, etten myöhästy sieltä töistä. Aamuvuoro pulkassa ja on kyllä sellainen kaikkensa antanut fiilis. Täytyy sanoa, että pää on ihan tyhjä, kroppa on ihan finaalissa. Ja nyt sitten pitäisi mennä kotiin ja jaksaa lasten kanssa touhuta ja olla hyvä äiti. Onneksi hoitoala ja noi meidän asukkaat ihmiset tuolla on se voimavara, millä jaksaa. Mä teen hoitotyötä sydämellä ja hoitotyö on mulle sellainen, tai hoitoala on niin sanotusti kutsumusammatti, mutta kyllä välillä käy melko raskaaksi, eikä toi meidän palkkauskaan oikein kohtaa ton työn vaativuuden kanssa. Puhutaan kuitenkin ihmishengistä ja ihmisistä ja palkkaus on kyllä hyvin huono. Vähän pelottaa, että mitenköhän tulevaisuudessa ihmiset jaksaa, kun vaatimustasot kovenee koko ajan ja työntekijät vähenee ja palkka ei kasva vaatimustason kasvun mukaisesti. Mut nyt sisälle ja yritetään olla hyvä äiti. Sunnuntain gourmet-ruoka on valmista. Mies laitto nauravat nakit tulemaan ennen kuin lähti salille ja nyt ne olisi sitten valmiita. Tai antaa niiden ihan parimmin saa olla vielä, niin sitten ne on valmiita. Perunamuusi kuulema on valmiina jo tuolla jääkaapissa, että mun ei tarttenut nyt tänään laittaa tikkuakaan ristiin ruoan suhteen. Kiitos. Kello on 3:50, noin tunnin kerennyt tässä olla kotona. Mitään en ole oikeastaan tehnyt. Otettu Nellankaan rennosti tuolla sohvan nurkassa. Nella, vilkuta. Nella siellä ottaa rennosti. Nella on ollut vähän yskänen ja nuhanen. Niin, just näin. Niin otetaan ihan rennosti tässä kotosella nyt sitten. Ravitseva ruoka. Missä kasvikset? Jääkaapissa, kun en jaksanut laittaa. Hyvää ruokaa haluan Nella. Kattokaa mun kännykkää. Jep, jep. Hyvässä kunnossa. Tulee hieno piirustus. Nella on taitava värittämä. Vähän poskiakin on väritetty. No niin. Hyvää yötä. Olin näin lähellä, ettei jäänyt salille lähtö vain haaveeksi. Mä menisin ihan totaalisesti väsähtää. Mut sit menin Instaan ja katsoin ton Jonnan Insta-storiesin. Ja Jonna oli siinä justiin salilla ja siinä oli oikein semmonen makea poserauskuva. Niin tuli sellainen fiilis, että ei hitto, kyllä mäkin lähen.
avaimet. No mihin? Hittoa, mä laitan tuolla. Penkin lämmitin on päällä. Me ollaan oltu. Nyt salille. Treeni tehty, onneksi lähin. Tosi hyvä fiilis nyt, sellainen kaikkensa antanut olo. Mut hyvällä tavalla. Mun pitäisi varmaan kehitellä joku vähän parempi treeniohjelma itselleni. Noin sitä puolimaratonia ajatellen. Mä tosiaan meinaan elämäni ensimmäisen puolimaratonin juosta ensi vuoden Kokkola City Runissa. Ja no, tällä hetkellä mun juokseminen on aika minimissä tai mun juoksukunto on aika minimissä, joten treeniä tarvitaan ja mun tarvis varmaan nyt sitten ehkä alkaa kehittelemään jonkunlaista ohjelmaa puolimaraa silmällä pitäen. Kello 5:10. Nyt kotia suihkuun syömään, nukkumaan ja aamulla 7 töihin. Se olisi aamuvuoro. Tämmönen oli tämän hoitajan sunnuntaipäivä. Nähdään taas seuraavassa vlogissa. Moikka!